Juu, eli hyvää huomenta kaikille. Nyt mä oon päättänyt, mä teen tällä viikolla My Weekin. Joten tänään on maanantai, tänään on viimeinen pääsiäispäivä. Joten tänään mulla on vapaapäivä, mä lähden kouluun. Ja tänään mulla on hirveästi kouluhommia niin kun rästissä oottamassa, joten mä teen niitä tänään ja sitten mä menen salille. Ja jotain ehkä otan muutamia IG-kuvia ja siinä se varmasti onkin tää päivä. Mutta tervetuloa mun My Weekin pariin. Mä nostan taas niinku Special Blend kahvia, mun mielestä on ihan superhyvän makusta. Että suosittelen, että vaikka maksaa 5 € ja jotain, mutta mä suosittelen, että tätä kannattaa maistaa oikeasti, jos tykkää erikoiskahveessa, niin tää maistuu kyllä tosi hyvällä. Okei joo, eli mä rupean nyt meikkaamaan itteni vähän naamaan kosaan. Ja sit mä jatkan kouluhommia, mä oon nyt niitä tehnyt jo 2 tuntia, niin niitä parissa jatkan vielä. Siis mikäänhän ei onnistu ilman siis oikeasti kahvia. Mulla on siis tossa Spotifyta ja vähän musiikkia. Mut joo, nyt lähdetään näiden pariin. Juu, eli mä sain mun meikin valmiiksi, nyt mun täytyy tehdä näille hiuksille vielä jotain. Mut siis tällainen tuli. Ja mä mietin, että haluatte jossain vaiheessa jotain meikkivideoa tästä. Tuohon alas voi kommentoida, mutta joo, nyt mä rupean laittamaan mun hiuksia kuntoon. Ja mä sain mun koulutehtävät melkein valmiiksi, nyt on niinku hyvä. Joten nyt hiukset kasaan ja sillä. Mut siis mulla on ollut Instagramissa siis semmonen käyttäjä kuin photographer_Pauliina. Niin siinä mä oon siis yleensä ottaa kaiken maailman justiinsa valokuvausjuttuja. Mut sit mä oon ruvennut miettimään, että mä haluaisin pitää myös sellaista lifestyle-tyylistä, missä mä yritän pitää feedit ja kaikki kasassa. Semmoista niinku omaa Instagram-tiliä, niin mä tein eilen uuden. Kävin kaupassa vähän ostaa kukkia itselläni ja kivan ruuku, mihin noin voi laittaa. Nyt on ainakin niinku kukat ja vitsi tää on ihana tää purkki. Siis sopii tosi hyvin tähän. Koska siis mä oon kaivannut siis kukkia ja mun mielestä nyt on niinku kivan näköiset ja sopii hyvin tähän niinku sisustukseen muuten, joka toi nyt ei kuulu sinne, mutta tämä on oikein hyvän näköinen. Mä käytin jo niinku ripset pois naamasta, siis niinku halleluuja. Mut siis mulla kävi äsken yksi mun luokkalainen, me tehtiin meidän ryhmätehtävää eteenpäin ja mä julkaisin meidän ryhmän video ja me katsottiin se, että se on hyvä ja silleen, eli me tehtiin vähän ryhmähommia ja silleen. Mut siis vitsi mun täytyy näyttää teille, siis mun tää huone näyttää aivan ihanalta tällä hetkellä. Koska niin kun Koska siis ihanuudella tarkoitan sitä, että näyttää ihanalta, siis kattokaa. Vitsi tää on ihana. Niinku, mä tykkään noista neiliköstä ihan hirveästi. Ja sit mulla on tuolla ylhäällä tommoset niinku valot.
Ja se on tosi kiva tunnelma tää huoneeseen, niin kuin täällä kelpaa työskennellä ja kuunnella musiikkia. Silleen. Nautin kyllä hyvin paljon tuosta. Ja näköjään se kaveri, joka kävi täällä, unohti sen kahvin tänne. No, ihan sama. Nyt mä jatkan mun juttuja, eli kuuntelen musiikkia ja rupeen editoimaan teille tätä videota.